Minä olen Siiri Koivula ja nämä ovat Ammattilehden hyviä uutisia. Tällä viikolla etelässä on vietetty hiihtolomaa, mutta reporterimme eivät lähteneet hohtaville hangille, vaan ovat liikkuneet ahkerasti ympäri maata ja ajankohtaisten uutisaiheiden perässä. Niinpä luvassa on todella mielenkiintoinen kattaus, kuljetus, maanrakennus ja metsäalan uutisia. Olkaa hyvä! Aloitetaan metsäalan uutiset korjuutyömaalta Tuusulan kulmilta, missä syntyy kotimaista metsäenergian raaka-ainetta samalla kun tehdään tärkeää metsänhoitoa. Hakevuori on todella merkittävä metsäenergia-alan toimija ja kaikkihan kuitenkin lähtee täältä ihan metsäpäästä, vai mitä Laura? Kyllä, me ollaan täällä Hakevuoren 8 hehtaarin harvennustyömaalla ja puuta korjataan lämpölaitoksille ja jalostavaan teollisuuteen. Ja nyt ollaan tosiaan tässä niin Tuusulan Jokelassa ja siellä Ponsse taustalla tekee työtä. Minkäsmoista on Hakevuoren tämä puukauppa ja korjuutoiminta? No kaikkiaan lähtee metsästä, että meillä ostetaan pystyleimikoita, jossa itse korjataan puut ja myöskin sitten hankintapuuta. Isäntä on itse tehnyt puuttien varten, josta sitten haketetaan eteenpäin. Ja minkäsmoisella alueella Hakevuori toimii tässä puukaupassa? No me toimitaan rannikolta itärajalle ja sieltä Lemille, Mäntyharjulle, Sysmään, Hämeenlinna ja Kirkkonummelta taas rannikkoon. Eli tosiaan ihan sieltä Porvoon itäisen Uudenmaan kulmilta sitten mennään hyvinkin pitkälle Suomen maata. Kyllä, ja haketuspuolella toimitaan vähän laajemmalti vielä. Että ollaan Uudellamaalla ja Päijät-Hämeellä ja Etelä-Keski-Savolla asti. Kuinka sitten, minkämoinen kalusto tarvitaan tähän operointiin? No meillä on 13 motoa käytössä ja 10 ajokonetta ja kaivureita on sitten 5-6 kappaletta pelloreunoon jupsuttelemassa ja kantoja pikkumassa. Eli se on tosiaan sitten se, millä korjuu suoritetaan ja autohakkurikalustoa on tunnetusti vähintään riittävästi ja sitten kuljetuskalustoa. No parisen kymmentä on meillä hakkureita. Mitä sitten tämä kohde, missä ollaan, niin metsäalan ammattilaisen silmiin, niin minkä monen puusto ja mihin käyttöön? No täällä on tällainen hoitamaton metsä, jossa on ennakkoraivaus ensin tehty, kaikki alle 5 senttinen korjattu, raivattu pois. Ja nyt meillä sitten moto tekee täällä karsittua rankaa ja koko puuta. Ja sitten tosiaan aika paljon menee energiapuuksi varmaan tältä lemikolta. No kyllä joo, koko puut kerätään kasalla ja ne saa sitten kesäkauden yli kuivaa. Kuinka tällä hetkellä, kun mennään maaliskuuta kohti, niin kuinka puukauppa? No nyt meillä on tällä hetkellä korjuu täysillä käynnissä. Meillähän on tietysti katse kesässä ja yritetään koneet pitää käynnissä. Ja puuta on saatu hankittua niin, että niin hakkureilla on mitä jauhaa ja lämpölaitokset pysyy lämpöisenä. Näin on, näin on. Ja sen lisäksi, että korjuussa syntyy tietenkin raaka-ainetta suomalaiselle metsäteollisuudelle ja energiakäyttöön, niin eikö tämä Laura ole niin kuin metsähoidollisesti ihan niin kuin ensiarvoisen tärkeää duunia? Kyllä tämä on hyvin tärkeää, että hoidetaan metsät kuntoon. Siinä metsänomistaja saa parempaa tuloa, saadaan puut järeytymään tukkikokoon ja sen lisäksi tietenkin luonnon monimuotoisuus huomioidaan, että tehdään tekopökkelöitä ja tehdään tiheiköitä ja huomioidaan ne muutkin metsän käyttäjät. Ja sitten siellä on kaikkia kirjanpainajia ja muuta, niin eikö kaikki tällainen ennakoiva hoidollinen työ niin edesauta sitä, että metsät kasvaa terveinä? Tässäkin meillä sekametsä on sitten lopputuloksena, että se on tällä tietämyksellä se kaikkein tuhoja vastustavin metsä. Eli kun maantiellä ajaa edes näkee metsäkoneita tai metsureita töissä, niin ne on tekemässä siellä hyvää? Kyllä, just näin. Minkälaisia määriä Hakevuori tänä päivänä korjaa puuta? No meillä on viime vuonna pystykaupoilta korjattu 200 000 mottia ja hankintakaupoilla noin 100 000 ja sitten haketuspuolella 2,14 miljoonaa irtokuutioa, niin aika valtavia volyymeilla. Kyllä se on melkoista puuhankintaa ja hakkeen tuottamista. Kuinka sitten, kun konekalusto on kunnossa ja tavaraa tulee, niin kaiken perustana on kumminkin ammattilaiset siellä kuljettajina sekä sitten täällä hankintapuolella, niin minkämoinen henkilökunta teillä on täällä metsäpäässä? Meillä on metsäosastolla 7 ostajaa ja ollaan vahvistettu ostoa tuonne idän suuntaan, että saadaan vielä parempaa palvelua. Eli tosiaan puukauppa-asioissa niin kannattaa ehdottomasti kääntyä Hakevuoren ammattilaisten puoleen. Kyllä. Ja täällä leimikolla puuta tekee Ponsse Beaverillä Tuomo. Sulla on melkoinen kokemus ihan tästä energiapuun korjuusta. Joo, kyllä sitä on varmaan 15 vuotta on nyt tullut näitä tehtyä.
Millä lailla harvesterikuskin työ eroaa siitä, että tehdään tukkia tai lähdetään energiapuuleimikolle? No sehän on, että mottejahan täällä ei tule silleen, miten on oikein motomiehet tottunut tekemään. Tämä on oma haasteensa on täälläkin. Mutta mielenkiintoista. No joo, joo. Se on, no sanotaan, että välillä se ei ole niin mielenkiintoista, mutta kyllä se hörppää kupin kahvia jatkaa, niin ei näy. Niin ja siinä varmaan on järjenkäyttö sallittu, että siinä joutuu aika tarkkaan katselemaan, kuka leimikot tekee ja niin, niitä puuta kyllä. Otetaan. Ja tilanteet vaihtuu. Kyllä, kyllä. Ja Hakevuorella on todella laaja korjuukalusto metsäenergiapuuhankinnassa. Niin sä oot täällä Ponsse Beaverillä, niin minkä monen paketti tää on? No tämähän on, meillähän on H5 tässä, joukkokäsittelykeruupihdit on tässä ja ihan toimiva. Mä oon ajanut niitä kiljotiinikoneita ennen, niin tämähän antaa enemmän niinkö vaihtoehtoja nyt, että jos tulee tukkikokoisia, niin voidaan tehdä samalla ja sitten pienempiä, niin tosi, tosi hyvä yhdistelmä. Eli sellainen energiapuukorjuu, niin kuin monitoimipaketti, että lähtee se isompikin tukki. Niin, kyllä. Kun niitä on aina jokuisia isompia, niin ei tarvitse sitten ihmetellä. Mitäs tämä Jokelan leimikko, missä ollaan, niin minkä monen tämä konekuskin silmin tehdään? No tässähän on justi, että niin kuin näkyy, niin tässä on nyt tällainen niin sanottu normaali nuoren metsähoitokohde ja sitten 100 metriä toiseen sivuun, niin siellä on toinen leimikko, niin siellä on taas ihan niin kuin harvennus ja tulee jokuisia tukkeja siellä. Että. Eli niin sanotusti muuttuvia tekijöitä löytyy? Kyllä, kyllä. Onko sitten seuraava keikka jo tämän jälkeen tiedos vai saako lähteä kesälomille? Ei vielä, ei ole kesälomia myönnetty. Eli töitä riittää? Kyllä, kyllä. Hyvä, kiitos. Ja Venny on täällä isänsä matkassa Ponssen harvesterilla duunissa. Sinä olet Keudan oppisopimuskoulutuksessa Hakevuorella. Kyllä, toista vuotta jo. Ja kuulin tuossa Reijolta, että niin sä rupeat olemaan metsäenergia-alan todellinen moniottelija. Joka homma hoituu. Kyllä on kaikkea kokeiltu. Mitä kaikkea sä oot Hakevuorella touhunut? No pyöräkoneesta on kaikki lähtenyt ja tämä välikaivuri ajettu ja nyt on sitten opeteltu näitä metän saloja. Kuinkas tämä moton ajaminen, niin rupeeko yhtään luonnistumaan? Kyllähän se nyt rupeaa luonnistumaan jo. Että. Ja energiapuuhommissa, siinä on tietysti omat niksinsä. Oohan siinä vähän. Ei se ole sama kuin koulussa on simulaattorilla ajanut, niin ei tämä oikein. Sama juttu onko. Onko Keudalla sitten simulaattorin lisäksi omia koneita? Oohan siellä pari niitä. Pienempää mettäraktoria. Mutta sitten Hakevuorella löytyy niin ihan kaikki laitteet, mitä treenata. Kyllä meidän kalusto on. Mitäs sitten, kun tästä niin aika menee eteenpäin, niin meinaatko löytää työpaikan niin, ettei tuota takkia tarvitse vaihtaa? Eiköhän samassa pysytä. Että hyvä pohja ollut ja kaikki on mahdollistunut. Niin hyvä olla. Ja Hakevuorella on huipputiimi. Joo, hyvää porukkaa ja työjohto on parempaa. Kuinka sitten nuorena miehenä niin ja kumminkin täällä eteläisessä Suomessa, missä on kaikki mahdollisuudet lähteä tekemään mitä tahansa, niin suositteleeko sä nuorisolle niin mettähommia? Kyllähän se kannattaa. Saa oma rauhassa olla ja tulevaisuutta on. Eikä tarvi istua tunkkaisessa toimistossa tai Teams-palaverissa koko ajan. Niin, se on hyvä. Ei tarvi tietokoneiden kanssa pulailla. Tekemisen meininki. Oh. Ja kyllähän harvesterissa näin muuten aika paljon saa tietokoneiden kanssa silti pulata, että tämä on niin edustaa ihan tekniikan huippu. Oohan siinä omat, mutta ei se sama ole kuin istuu jossain palaverissa. Siinä on luonnonhelmas täällä ja sitten tekee kumminkin töitä niin, että Suomeen saadaan kotimaista puhdasta metsäenergiaa teollisuudelle puuta. Ja metsähoitokin hoituu samalla, niin eikö tämä ole ihan niin kuin, tämä on ykköshomma? Ykköshomma. Vaikka taloudessa eletään maailmanlaajuisesti haastavia aikoja, niin metsäkonevalmistajan Ponssen vahva veto jatkuu. Vuonna 2023 liikevaihto kasvoi yli 820 miljoonaan euroon ja liikevoitto oli noin 47,2 miljoonaa euroa. Myös tilauskantaa oli edelleen mukavasti lähes 230 miljoonan euron arvosta. Kun Suomi elää viennistä, niin vieremällä näytetään hienoa esimerkkiä, miten maailmalla pärjätään. Väyläviraston hallinnoiman rataverkon pituus on noin 5900 kilometriä, josta noin 5600 kilometriä on liikennöitävissä. Junaliikenteen turvaamiseksi ratojen varsilta raivataan vuosittain satojen kilometrien matkalta liian korkeaksi tai liian lähelle rataa kasvanutta puustoa. Kävimme tutustumassa radanvarsityökohteeseen Karjaalla.
Tultiin tänne Karjaalle. Täällä on käynnissä radan varren siivous, urakka ja Oldenburgin Janne ja Mestari.fi on täällä urakoitsijana. Niin minkälainen työmaa kohde tää nyt sitten on? No täällä on pituutta 98 kilometriä kummankin puolen rataa, että vähäksi aikaa on askaretta. Ja hyvin monipuolista, on helppoa ja on tosi vaikeita kohteita. Niin mites tässä on nyt päästy talven mittaan, niin varmaan tekemään sitten pistoina niitä pehmeitä paikkoja? No talven mittaan ollaan tehty suoalueet, sitten peltojen ylityskohteet ja pehmeät maat koitettu kartoittaa, että saadaan ne kaikki tehtyä. Ja sitten kun kelirikko alkaa, niin sitten mennään noille soraharjuille. Minkäs pituisesta urakasta me puhutaan noin kestolta, että tässä varmaan vuoden verran menee? Joo. Tämä ei varmaan yhdellä koneella hoidu, että tarvii olla vähän useampikin. Ei, kyllä meillä parhaimmillaan ollut 3 motoa töissä. Että varmaan keväällä on sitten sen 3 konetta tai 4 konetta hommissa. Plus ajokoneet ja kiljotiinikoneet on kerännyt nuorta mettää, mitä on sellaista, jotka yllyttää tuohon radalle mahdollisesti kaatuessa. Niin, tässä puhutaan nyt sitten täälläkin paikan päällä eli 30 metrisiä puita, niin saa tuolta aika kaukaa ottaa ulos pois. Joo, kaikki pitäisi ottaa 30 metrin sisältä, jotka yllyttää kauempaakin, että radalle ei saisi kaatua mikään, jos on semmoinen tuuli, myräkkä tulee, että puu kaatuu, niin se ei saisi yllyttää radalle. Onko tämä paikkana tai yleensä tämä urakkani osoittanut mitään haasteita? Radan varressa varmaan toki kaikenlaista asutustakin tuossa lähellä, mutta monenlaista maastoa ja varmaan löytyy maastosta kaikenlaista materiaaliakin, mikä haittaa tuolla. No kaikkea rautaromua, aitaa, no VR:n kohde ihan älyttömästi piikkilankaa. Noi radan reunukset on vielä paikoin ihan hyvässä piikkilankalangotuksessa. Sitten on haastavia maanomistajia, että on monen moista sopii tähän 1000 maanomistajan joukkoon. Että niin, on kova koulu niin sanotusti. Joo, kyllä tässä saa olla käyttää supliikkitaitoja. No nyt on ilmeisesti muuten sitten, jos ajatellaan tässä, sullakin tonttihakkuut on ollut yksi vahvimpia urakoita tässä viime vuosina, mutta onko sillä puolella nyt täyshiljaisuus? No ei ole täyshiljaisuus. Itse asiassa viime viikolla tehtiin yksi kerrostalotontti Espoon Leppävaaraa Säterin metsään ja siinä oltiin kanssa radan varressa. Se oli tuommoinen raitiorata, jokerirata ja kyllä noita tonttihakkuut jonkun verran on, mutta gründikohteita ei ole kyllä ollut aikoihin. Ne on enemmän vuokratalokohteita, kauppoja, kouluja, palokuntaa, päiväkoteja, vanhainkoteja, semmoisten pohjaraivata. Fortumin voimalaitoksen pohjaraivattiin ja sitten on näitä junaratahommia ollut muitakin, että tämä ei ole ainut missä ollaan oltu. Ja töitä kuitenkin vielä löytyy sillä sektorilla ja kiva viesti on todellakin kuulla, että rakentaminen ei ole täysin pysähtynyt, että sitä tehdään. Joo, ei ole täysin pysähtynyt ja oikeastaan ihan isojakin hankkeita alkaa rakennuksilla, mutta ne on sitten ihan tuommoisia dataliikennekeskuksia ja muita, mutta puun kysyntä on ollut sit positiivisesti oikein vireitä. Johonkin maailmalle ne menee sitten, jos täällä ei rakenneta. Että tietenkin energiapuuta käytetään Suomessa paljon. Mites tässä, kun ollaan nyt radan varressa ja tässä on paljon tätä pienempääkin puuta ja energiapuutavaraa, niin kerätäänkö nämä kaikki ihan niin kuin neulasia myöten nykyään jo talteen? No tässä kohteessa kyllä kerätään aika tarkkaan, kun on hyvä paikka kerätä ja varastopaikat on selvillä, niin ja ollaan näin taajamassa, niin otetaan risutaalot ja ne menee hakkeeksi. Sitten toi huonompi puuaines, joka ei oikein metsäteollisuus maksa häävihintaa, niin se menee kans energiaksi. Ja sitten tukit ja toi arvokkaampi kuitu niin menee metsäteollisuuden käyttöön. No tässä varmaan ehtii kilometrillä puulajitkin vaihtuu moneen kertaan. No joo, tässä kohtaa. Tää on Museoviraston suojelma Krappen kanava ja tässä on vähän erityinen, että ei saada koneilla ajaa ihan tuohon penkalle, siellä on kivetyksiä. Tässä on joskus vedetty veneitä lävitse ja tämä museovirasto vaatii, että tämä pitää tehdä talvella, vaikka muutettaisiin ollut ihan kesäkorjuukelpoinen kohde. Äkkiä kyllä tuu mieleen, että tästä olisi joskus veneitä vedetty, mutta näin se varmaan on ollut. Maailma muuttuu matkalla. Joo, ja on vedetty teitä ja ratoja Krappen kanavan päälle, mutta me ei saada ajaa siitä ylitte. No. Ja talvella ei saada puita kaataa sen päälle, mutta nyt vielä sai. Niin, ja on tässä nyt onneksi sulla on ammattimiehiä tuossa tekemässä, että ei se tarvii välttämättä koneella mennäkään. Meillä on aivan loistava porukka tekemässä töitä, että ei ole sillä huolta. Onko tämä junaliikenteen suhteen mitään erityisvaatimuksia, kun tässäkin on mennyt
tuossa VR parikin kertaa ohi, niin tarviiko silloin pysäyttää koneet vai? Miten se ei tarvitse pysäyttää koneita, mutta kyllä me siksi aikaa, kun juna menee, niin lopetetaan niin kuin työnteko hetkeksi. Joo. Mutta pakko meidän on tehdä sitten nämä vilkkaimmat paikat, kun täällä kulkee henkilöliikennettä, niin sitten saisi olla koko ajan pysähdyksissä. Niin, aivan. Niin, mutta sitten suuri osa välistä on tavarajunaliikennettä, että siinä menee tosi vähän junia tällä hetkellä, kun on tuo Venäjän kauppa mitä on, niin, hiljainen rata ollut. Niin, ei ole Hangosta tavara liiku enää. Ei. Tässä on kyllä, täytyy sanoa, että sullakin on aika monipuolinen tämä metsuri- ja puunkorjuuyritys, että ei ole vielä päätty semmoiselle oikein avohakukohteella. Mä en muista sun kanssa koskaan käyneen, eli aina ollut vähän erikoisempaa. Että milloin on oltu tuossa jäähalli vielä Nordiksella ja niin. Milloin ollaan nyt ollaan radan varressa ja tämmöisiä. Kyllä, pitää soitella sitten, kun on joskus semmoinen niin. Työmaa, että on 10 hehtaarin sileitä mettää. Aivan, PK-seudulla. Sekin niin. On nähtävyys sitten. No se on nähtävyys, joo. Hyvä. Kiitos. Kiitos. Kaivinkone on erinomainen työkalu myös metsätöihin. Kävimme katsomassa Sastamalassa uuden metsäalustaisen Kopelkon varustelun. Saavuttiin Sastamalaan ja koneurakointi Jussi Mikkolaa tapaamaan. Ja täällä on ihan uutta 140 Kopelkoa työn alla. Morjes Jussi. Morjesta, morjes. Teillä on kaikenlaista hommaa täällä Sastamalassa. Mitä kaikkea te oikein teette? No, meillä on hakkuuketju, on moto- ja ajokone ja sitten meillä on vähän lavettipalvelua ja sitten on aika paljon tehty tätä metsän muokkausta ja kiljotiinipää on tähän sitten vaihtoehtona vielä, mutta siksi tämmöinen kone on taas sitten päivitetty. Kopelko on teille tuttu kone. Monesko Kopelko lähtee nyt? No, tämä on viides Kopelko, että toinen niin sanotusti näitä metsäalustaisia, että on tuolla järeemmällä alavaunulla. Että vanhalla on ajettu 10 000 tuntia. Eli metsäalustaisissa on vähän enemmän maavaraa, isompi? Tai järeämpi alavaunu, ja sitten te lisäksi vähän modaatte täällä itsekin, eli tässä on työn alla juuri sukset. No joo, siinä on pojat värkännyt suksia, neljänteen koneeseen tehdään itse sukset, ja saadaan sitten mieleiset, ja tarkoitus viikonloppuna sitten ne sinne asennella, ja ne vähän tukee perusketjua, ja kun maastossa, täällä on kiviset maastot, niin se, siltä kannalta. Eli se kiinnitetään tähän sivuun ne sukset? Siihen sivuun tulee noiden kulutuspalat on jo hitsattu, niin niiden päälle tulee. Siihen jää pieni rakoja. Sitten siellä on tietysti pohjapanssarit tullut valmiina, mutta sinne täytyy vielä allekin vähän sitten vielä tukia rakentaa. Vuosien kokemus on vähän kertoo sitä, että vähän täytyy vielä vahvistella jotakin kohtia. Ja tietysti jotain valoja täytyy sitten vielä suojella lisää. Ja varmaan valotukset kaikki niin kuin tulee vähän kokemuksella, ja kuitenkin kun mennään mettään, niin se on tietyllä lailla vähän erilaista kuin perinteinen maanrakennus, niin silloin se, no varmaan se kokemus on kovin juttu Suomessa tähän. No kyllä se sillä lailla on, ja tietysti kun meillä on tähän sitten toi kiljotinipää, meillähän on tähän vielä sitten vaihtoehtojakin erillisissä koneissa, niin on sellainen vesakkomurskain pää, että me on oltu esimerkiksi Pirkkalan lentokentällä on kiitoteiden sivuja oltu niittämässä, että. Mutta tähän tuli nyt sitten ihan uusi marttiinilainen kallista ja laitettiin, että se on tähän nyt asennettu. Ja viime viikolla kävi keskusvoitelun asentaja, kävi pistämässä keskusvoiteluyksikön tähän koneeseen. Ja kuten sanoit, että teillä on myös metsäkonetta, ajokonetta, niin kuinka tämä metsäalustainen soveltuu siihen ja silloin saatte tehtyä tietyt niin kuin oikeat työt oikealla koneella? No joo, se on, että jos energiapuuta kun pääsääntöisesti tehdään, niin ne kohteet vähän valikoituu, niin kaivurikiljotiinillä pystytään tekemään noita metsäautoteitten, peltojen ja joitakin harvennuksia ja suokohteita, missä on semmoinen, mutta sitten se tehdään joukkokäsittelynä muuten motolla sitten. Ja tosiaan tämä lähtee nyt keväällä töihin. Tämä nähdään ensimmäisen kerran varmaan sitten valmiina tuolla Mansen Mörinöillä. No semmoista on tuossa tuo kauppias suunnitellut ja toivonut, että saataisiin se sinne näytille ja eiköhän se sinne saada sitten. Että. Ja kauppiaanahan toimii Heiskala Jukka tuolta KHK:n Tampereelta, niin mitenkäs teillä on hommat mennyt? No erittäin hyvin syksyllä, kun sitä ruvettiin suunnittelemaan ja värkkäämään ja sitten kun jossain vaiheessa saatiin nime paperiin, niin Jukka siinä kertoi, että kyllä niitä laivoja tulee Suomeen, että se saadaan Suomeen vielä. Ja se hyvin se ajoi ja se tuli vuodenvaihteen aikaan Vantaalle ja silloin Jukka soitti, että nyt se on siellä, että käydään katsomassa, että
siellä laitettiin jo osa putkituksista valmiiksi, että tulee oikeisiin kohtiin sitten, niin sillä ei sopivasti. Ja kyllä on ammattitaitoinen myyjä. Ensimmäistä konetta tee hänen kanssaan konekauppaan. Tosiaan nyt kaikki Mansinmerille katsoo sitten valmista, ja mehän seurataan vähän tämän koneen matkaa, että me tullaan Mansinmerille katsoa, kun on valmis laite. Ja totta kai sitten, kun päästään tällä tuonne tositoimiin, niin ehdottomasti tullaan kuvaamaan ja tekemään silloin juttuja. Se on se mielenkiintoisin osuus. Tervetuloa. Selvä, kiitoksia paljon. Ja kun Heiskalasta oli puhetta, niin onhan meillä konemyyjä totta kai täällä paikalla. Morjens. Morjesta, morjesta. Justiin laitettiin tuosta Mikkolalle uutta Kobelkoa, niin minkälainen kone sinne lähti? Sinne lähti uusi 140 metsäalustainen kone. Ja taustalla meillä on Mikkola edellinen, vähän vajaa 10 000 tuntia ajettu Kobelko, niin mitäs tälle tapahtuu? No, tää laitetaan myyntiin sitten, kun se tulee meille vaihtokoneeksi, niin katsotaan hyvät pesut ja pikku viksaukset ja kaupinta. Ja metsäalustaista on haluttuja koneita, niin nyt vähän vinkkejä, että tällainen on tulos, että yhteyttä vaan teikäläisiin. Vinkki taisi tulla siinä, että kone on tulossa ja niin kuin kerroit, niin metsäalustaisista on käytetyistä enemmän kysyntää mitä tarjontaa. Eli nyt vaan puhelimet soimaan ja konetta myynti. Tällä opilla. Näin on. Kiitoksia paljon. Kiitos. Ennen kuin mennään mainostauolle, niin tehdään kevyt väliaikajumppa. Sinä katsoja nouse seisomaan, käsi lippaan ja paina ruudussasi näkyvää tilaa kanavanappia. Intelligent boom control a decade ago, and the first machine to benefit from it was our forwarder. It gave us a lead that others are still catching up to. Now, IBC returns home as we introduce IBC 3.0 for John Deere forwarders. When we incorporated IBC 3.0 into our latest harvesters last year, it was a definite step up, but with forward. We've been able to go even further, including three new automated functions. The new functions let the operator automate empty grapple moves. At the push of a button, you can move the boom tip to the bunch, or return it to the loading space, and to the transport position. Intelligent boom control is a great asset, and it's now better than ever. The automated work cycles are faster and steadier than manually operated ones. They give the operator more time to focus on the things that matter, the productive log handling. IBC 3.0 brings automated work cycles to forwarders. Come and experience the new IBC 3.0 at forestry shows across Europe. Tervetuloa takaisin vauhdikkaaseen lähetykseen. Seuraavaksi on vuorossa maanrakennusalan hyviä uutisia. Kaivuripalvelu Jari Isomäki Oy palvelee pääkaupunkiseudun asiakkaita perheyrityksen asenteella ja laadukkaalla konekalustolla. Lähdetään Isomäkien kanssa 3 työmaan kierrokselle. Vaikka kevättä kohti mennään, niin lunta tulee vielä näköjään taivaalta, ainakin täällä Klaukkalassa puolivälisviikkoa. Täällä on Isomäen Jari Komatsula tiehommissa. Terve! Terve! Minkäsmoinen keikka on käynnissä? No meillä on tämmönen, aloitettiin tänään semmoinen sohjoojan teko, eli tie luiska. Poistetaan lumi siinä ties luiskan muotoon, että se sulaisi nopeammin ja tiet kuivaisi. Eli maanrakennusyrittäjä taipuu moneen? Joo, kyllä. Tiehoito on meidän yksi ala. Mitäs sitten muuten teidän yritys, niin teillä on jonkinmoinen historia tuo maanrakentamisessa? No onhan me nyt 20 vai 30 vuotta nyt tehty tätä maanrakentamista. Että tuossa mainitti, että olet tällä hetkellä ihan tässä kotikulmilla. Joo, no nyt harvinaista. Joo, nämä tiehoitohommat on nyt tässä, ollaan tuossa Hyvinkään alueurakassa. Ja tässä on ollut jo monet vuodet ja samoja hommia jatketaan edelleen tässä talvikunnossapitoon. Ja sitten muuten kalusto, niin teillä on aika laajasti vehkeitä sitten lähtee maahommiin. Joo, on meillä juu 25 tonninen ja 16 tonnista pyöräalustaista ja 14 tonninen kopelakoon siinä sitten vielä. Eli tosiaan ja yksi pienempi kone. Eli tosiaan tällä hetkellä nämä komatsut muodostaa vähän sen rungon ja joo, kyllä. Ja Janmarikin siellä taisi olla. On siellä yksi Janmari, pieni Janmarinikin joo. Kuinkas kyllä. Niin Suomen rakennuskoneen kanssa? Tässähän on ihan naapurissa nyt heidän toimipaikka. No se on ihan tuossa kivenheiton päässä, että ihan hyvin ja se on hyvä, että ne tuli tohon, niin ne on lähellä meitä, että siihen on helppo käydä ja viedä koneet huoltoon lähelle.
Ja teillä on sitten hieno perheyritys, että sulla on Janne ja Sami, molemmat pojat, innolla mukana tekemässä. Kyllä, on joo. Miltä näyttää tässä, kun kevättä kohti mennään, niin no, onko töitä? No kyllä, nyt ihan varmaan sopivasti, ettei mitään ruuhkaa, mutta kyllä tuossa nyt keväälle on kysyntää ollut. Ja pojat on siellä päivätöissä, että ne ei osallistunut näihin keikkahommiin ollenkaan. Että ja te olette... Eiköhän se siitä taas lähde nousuun. Niin se pitää uskoa. Niin. Ja te olette viime aikoina tasaisesti kalustoonkin investoinut. No kyllä, niitä on yritetty aina päivittää. Ja onhan se sitten, kun koneet on kunnon, niin se jälkikin on sen mukaista. Niin, kyllä joo. Ja sitten aina vaihtoarvokin on vähän parempi, kuin ei ihan päästä vanhaksi niitä. Että. Se on mukavampi kävellä niin. Vaikka rakennuskoneelle kyllä. Ja sanoa, että nyt tehdään kaupat. Joo, näin on. Sä jatkat täällä niin tiestöhoitoa ja mä suuntaan tuonne kehälle, niin mä käyn katsoa poikia, Janne ja Sami ja tuolla niin Vantaa ja Espoon puolella. Joo. Kiitos selvä. Jari. Kiitos. Ja telaalustaisella PC228 Komatsulla Espoon Karamalmis on hommis Janne, morjens. Moro. Minkämoinen infrahanke täällä on niinku käynnissä? No tähän tehdään uusia putkia ja puretaan vanhoja ja tähän tulee sit jotain asuinaluetta. Ja mä katsoin, tuolla on tollasia melko tuoreen näköisiä teollisuus- tai varastokiinteistöjä, mutta ne ilmeisesti lähtee ja tulee rakennuksia tilalle. Joo, niin mä oon ymmärtänyt, että ne poistuu ja tilalle tulee uutta. Mitäs, minkämoiset kelit on kaivella? Nyt ollaan kumminkin helmikuussa vielä. No, routahan on vähän ongelmana, mutta kyllä siitä läpi on tähän asti aina päästy. Eli kun on kone tehokas ja kuskilla kädet kunnon, niin eikö se mene läpi? No just näinhän se menee, että päästään kaivaa kaikkialle. Mitäs kaikkea sä täällä työmaalla tällä Komatsulla touhut? No mä kaivelen tällä hetkellä putkiojaa ja kuormailen autoja. Sitten välillä levitellään muisketta ja soraa ja tehdään putkia sitten. Kuinkas teidän osalta, niin kuinka pitkä savotta tässä vielä on? No nyt mä en osaa sanoa, että kyllähän tässä tää vuosi varmaan menee. Niin että tää on niin iso hanke. Mä katson kyllä, että aluekin on sellainen, että... Joo, kyllähän tää. Mut se on huippuhomma tänä päivänä, kun yrittäjillä on vähän pitempiäkin keikkoja, niin tuo jonkinmoista turvaa huomiselle. Niin, tuo joo. Kauas sä oot itse konetta ajanut, niin kuin ihan töiksessä? No ihan töikseni varmaan 6-7 vuotta. Et sä taidat olla teidän perheen tällainen niinku telaalustamies, että Faijas ja Broidis on enemmän noita pyöräalustamiehiä. Faijaa enemmän telakonemies kanssa, mutta homma vaatii nyt pyöräalusta sen, niin se ajaa sillä. Just, mutta on ne vähän eri lajit silti, on, eikö? On, joo, kyllä se. Tässä on ihan oma tää vakautensa verrattuna siihen pyöräalustaisella kiikkumiseen. Mut, se tykkään. Molemmissa on omat vaatimuksensa ja hienoutensa. Kyllä. Mut ei mitään, he jatkassa tässä, niin ojan kaivuu tai mä lähden katsoa sun broidia tuonne Vantaan puolelle. Joo. Kiitos Janne. Hyvä, kiitos. Ja Sami on pyöräalustaa sen Komatsun kanssa Kehä Kolmosen itäses päädys Vantaalla ja teillä on täällä putkityömaa. Joo, täällä on tämmönen OSY:n pieni paineviemäri työmaa. Ja mitäs sitten niin Komatsun kanssa, niin mitä kaikkea täällä saa tehdä? No täällä saa vähän putkia nostaa ja kaivaa ojaa ja auttaa suuntaporaryhmää ja vasaroida ja ihan vähän kaiken näköistä. Ja tosiaan sitten sulla on tällä hetkellä tosi Epirokin vasara pääs, että nekin hommat hoituu pyöräalustaisella. Joo, tälle talvelle tuli hommattua tommonen pieni Epirokki tuohon puominnokkaan. Mitäs täällä kun lunta sataa ja ollaan pakkasilla putkityömailla, niin mitä vasaralla tehdään? No lähinnä se on nyt näitä työmaateiden alituksia ja muita, mitä joutuu vasaroimaan. Että aika hyvin toi maasto on muuten sulaa tuolla, ei kuljetulla alueella lumen alla. Että. Mutta routaset kohdat sitten piikataan meneen tuolla. No ne täytyy melkein lyödä vasaralla. Että. Mitä sitten toi, millä isäs oli tuolla, niin liikennetyömaalla pyöräalustainen Komatsu, niin sä ilmeisesti ajoit siihen ne tunnit, mitä siihen oli aiemmin vedetty. Joo, se on mun edellinen kone ja nyt kun tuli näitä lumitöitä niin paljon ja kysyntää tänne kunnossapitopuolelle, niin ostettiin se vanha kone takaisin siihen meille. Eli tosiaan tää kone, tää pyöräalustainen, muistaakseni oli viime keväänä Mansen Mörinöilläkin ja silloin se vanha meni vaihdos, mutta se teki comebackin teille. No joo, se tuli tossa nyt tämän vuoden puolelta talven mittaa takaisin. Ja kyllä sille ihan hyvin on sillekin ollut näitä lumitöitä tossa melkein joka päivälle. Koskas teille eka pyöräalustainen Komatsu tuli? 2015 kesällä taisi tulla ensimmäinen länkkärimehumaija vaihdettiin pyöräalusta se, kun työt vaati erilaista koneenratkaisua. Ja se on tällä Sity-infras, niin aikamoisen kätevä peli. Tuntuu olevan, että monta asiaa luonnistuu yhdellä koneella. Mitä sitten sitten, niin Broidis kertoi tuossa kuljettajahistoriasta, niin kauanko sä oot ehtinyt täällä niin kauhaa heilutella?
No 2010 tuli faijalle koulusta valmistumisen jälkeen. Onhan tässä muutama vuosi tullut jo pyöritty. Ja oliko molemmat veljekset niin Tenavasta asti silti jo kabiinissa mukana? On siellä tullut istuttua silloin pienempänä ja hallin pihalla jotain touhuttuu, mutta eri alan koulun kyllä kävin, mutta tänne mä päädyin. Niin että kumminkin opiskelemaankin lähditte molemmat ennen kuin sitten koneala kutsui takas? Joo, mä kävin tuon talonrakentajan perustutkinnon tuossa timpurikouluun jo. Ja mitäs sitten Janne opiskeli? Se kävi kokkipuolen. Te pysytte sitten ainakin eväis tällä työmaalla? Joo, kyllä joo. Mitäs sitten seuraava työmaa tästä, niin lähdetäänkö ihan pyöräalustaisella ajeleen vai otetaanko lavetti kyyti? Todennäköisesti se on lavetti tai pyöajamalle. En tiedä vielä, jos seuraavaa työmaat vielä kerrottu. Että. Kuinka pitkiä matkoja täällä on tullut täällä niin kehiä ja muita ajeltuu päiväaikana? No ei nyt viime aikoina hirveän pitkiä matkoja, mutta kyllä useampia 10 kilometriä joskus tullut lumitöissä ja omakotitalohommissa taivallettu. Eli tällainen pyöräalustainen Komatsu, niin tää on ihan tällainen GT-auto tonne nopeeseenkin liikkumiseen. Joo, sillä saa ainakin kavereita kehätiellä, kun lähtee menemään. Joo, että kaikki seuraa johtajaa. Niin no. Hyvä. Kiitos Sami, ei muuta kuin pistäkää putkityömaa kuntoon. Joo. Kun rakennetaan uutta, niin vanhaa pitää purkaa. Käydään katsomassa Lotus Demolitionin työmaalla Vantaalla, miten betonijäte kierrätetään uusiokäyttöön. Vaikka rakentamisessa on tällä hetkellä markkinoilla omat haasteensa, niin kyllä pääkaupunkiseudulla puretaan vanhaa ja rakennetaan myös uutta. Me saavuttiin tänne Espoon kiviruukkiin Atoin entiseen toimipaikkaan, missä Lotus Demolition on alkuvuodesta hoitanut rakennuksen purkutoiminnat ja täällä ruvetaan olemaan, voi sanoa, viimeistä vaille valmis, että tuossa on viimeisiä lastaussiltoja purkaillaan ja tontti rupeaa näyttää melko tasaiselle sitten tulevia uudisrakennuksia varten. Ja täällä on konekantaa vahvasti, täällä on järeitä kaivinkoneita, missä on tietenkin pulverojaa ja erottelu lajittelukouraa ja vasaraa, millä noi betonilohkareet sitten käsitellään siihen vaiheeseen, kun ne syötetään Kestrakin P3 leukamurskaimeen, minkä tänne työmaalle on toimittanut HS-tekniikan HS-rentti vuokrapuoli. Toi P3 on todella mielenkiintoinen murskain. Se on alusta asti suunniteltu just näihin kierrätysbetonin käsittelyihin, eli se on todella vahva rakenteinen rungoltaan muuta. Ja siinä on paljon spesiaaliominaisuuksia juuri tähän tehtävään, eli siellä on muun muassa hydraulisesti nouseva magneettierotin, millä saadaan betoniraudan palat muuta pois, mitä tuossa vaiheessa joutuu vielä prosessiin. Ja sitten murskain leukoja voidaan säätää, optimoida suoraan tuota kaivinkoneen ohjaamosta, niin kuin tuota äsken mainittua magneettiakin. Ja nämä ja muut erikoisominaisuudet tekee koneesta sellaisen vehkeen, että vaikka fyysisesti koko ei ole ihan mahdottomasti, niin tavaraa tulee tälläkin työmaalla kuljettajien mukaan ulos sen 1000 tonnia päivässä valmista kierrätysbetonia kuljetettavaksi sitten ja hyödynnettäväksi rakennustyömailla. Eli tämä viimeisen päälle kierrätystoimintaa hyödynnetään olemassa olevia massoja ja annetaan niille uutta elämää ja säästetään samalla luonnonvaroja ja samalla tehdään kustannustehokkaammaksi tulevia rakennusprojekteja. Kirkkonummella oli tänään Suomen ensiesittelyssä kehityksen kärkeä edustava kauko-ohjattava purkurobotti, mitä lähdimme tietenkin katsomaan. Kirkkonummen Masalas oli tänään suuri päivä, kun Sailmet Oy esitteli Suomen ensi-illassa Are 1.0 purkurobotin. Täällä on Miska kertoo tästä lisää. Terve! Morjesta! Minkäsmoinen laite tämä Are on? Ainakin se on pieni ja pippurinen. Joo, Arehan on aika uusi, tai hyvinkin uusi markkinoille, että tässä nyt on vielä vähän tämmöistä protovaiheen konetta, että sieltä on tulossa sitten ihan täysversio, kaupallinen versio, mutta tämä on tämmöinen Puolassa valmistettu, pitkällä kehityksellä tehty purkurobotti, ja tämä on nyt oikeastaan malliston pienin, ja sitten tästä on 2, 3, ja sitten tulevaisuudessa vielä mahdollisesti 4- ja 5-tonniset mallit. Ja tosiaan sitten niin kuin kaapeli perässä kertoo, niin sähköllä mennään äänettömästi ja hajuttomasti. Joo, kyllä. Se on oikeastaan purkuroboteissa ollut se juttu, että ne on sähkökäyttöisiä koneita sisätiloihin ja muualle sitten, missä ei oikein polttomoottoreita voi käyttää.
Mitäs sitten, kun puhutaan purkurobotista, niin se on tietenkin radio-ohjattu. Ja mikä tekee Aresta niin kuin spesiaali? No Aresta tekee spesiaalin sen, että tämä puolalainen yritys, joka on lähtenyt tätä purkurobottia kehittämään, niin ne on oikeastaan suunnitellut kaiken. Ihan piirilevystä ja ohjausjärjestelmästä niin alkaen. Ja hydrauliikkalohkot ja kaikki on sitten mitoitettu, että se kokonaisuus on toimiva. Eli se on tehty niin kuin alusta asti tämän kokoiseksi purkurobotiksi, eikä ostettu irtokomponentteja, vaan sieltä täältä? No komponentteja, joita ei toki osteta hydrauliikkalohkoja, mutta sitten taas ei osteta mitään valmista järjestelmää, että sitten katsotaan sieltä ne parhaat komponentit ja kootaan sitten niistä. Mitäs sitten suomalaiset tulevat asiakkaat, niin mitkä on ne valttikortit Ares, millä tätä lähdetään Suomen työmaille asiakkaille toimittaa, niin mikä tässä on se jippo? No oikeastaan keskeisin on se, että tätä voidaan liikutella ilman verkkovirtaa. Eli tässä on pieni akku. Akku on toki lisävaruste, että sitä ei tarvitse ottaa, jos ei sille ole käyttöä. Mutta sitä voidaan liikutella ilman kaapelia. Se helpottaa työmailla kulkemista ja hinta on aavistuksen edullisempi kuin kilpailijalla. Ja laatu on hyvä. Ja tosiaan se, että sitä kun nappaa töpselin irti, niin perinteinen kysymys henkilöauto sähkömaailmasta, niin mikä on distanssi? Kuinka pitkälle sille vetää ilman kaapelia? No siirtymäaika on semmoinen puoli tuntia. Et puoli tuntia työmaallakin on aika pitkä siirtymä. Sen jälkeen se laitetaan sitten töpseli kiinni ja aletaan työskentelemään ja akku lataantuu siinä sitten työskennellessä. Oh, ja tonne kun mennään sisäpurkuihin muualle, niin puolesta tunnissa, niin siinä ajaa jonkun vanhan ostoskeskuksen aika monta kertaa ympäri ihan huvikseenkin. Aika lailla. Eli tosiaan tämä on sitten jatkossa, niin Silmet Oy, niin te hoidatte tätä myynnin Suomeen ja maahantuonnin. Joo, Silmetin vastuulle kuuluu itse asiassa kaikki Pohjoismaat. Okei. Että Norja ja Ruotsin markkinoita hoidetaan sitten yhteistyökumppaneiden kanssa, mutta Suomen markkina hoidetaan sitten itse. Ja tekninen tuki ja huolto on, no Suomi nyt hoidetaan, se on itsestään selvä, mutta Pohjoismaissa sitten katsotaan vähän, miten saadaan sinne kumppaneita, mutta hädän tullessa niin ollaan sitten lähdetty sinnekin tekemään erilaisia huoltoja ja tehdään Aren kanssa samalla lailla. Ja täällä teidän esittelypäivässä Arella on tuossa sähköisesti naputeltu vasaralla niin betoni, paalu ja jätettä, niin täällä on käynyt alan ammattilaisia katteleessa pitkin päivää, niin minkämoisia kommentteja Aresta on tullut? On tykätty, ohjain on hyvä, kone reagoi kuten pitää ja teho riittää, että se jaksaa naputella vähän vahvempaakin betonia. Eli tosiaan varteen otettava vaihtoehto jatkossa purkuhommiin. Ja me jutellaan vielä vähän Silmetista lisää, niin Miska jatkaa sitten tämän koneen demo-esittelyä. Kiitos. Kyllä, kiitos. Ja Silmetin toiminta on varsin monipuolista näillä erikoisaloilla, niin mistäs kaikki lähti? Kaikki lähti siitä, kun yhdeksi talveksi piti keksiä tekemistä. Ja yksi kaveri sitten kysyi, että jos kiinnostaisi poravaunuja lähteä korjaamaan. Ja siitä sitten yksi huoltoauto hommattiin ja lähdin sitten korjaamaan niitä ja hyvin pian tulikin sitten toinen kaveri hommiin ja toinen huoltoauto ja 2018 on perustettu tämä yritys ja tällä hetkellä meitä on melkein 27 huoltoautoa ja 1500 neliöä korjaamotilaa tässä Kehä Kolmosen varrella. Se on kovaa kasvua ja tuossa sen verran avasit, että kun näissä poravehkeissä on noita mastoja, niin eikö se sun aiempi urakin liittynyt mastoihin? Joo, purjeveneen mastoista sitten poravaunun mastoihin. Luonnollinen siirtymä. Joo, no miten sen ottaa? Ja tosiaan Silmetti tekee myös maahantuontia. Kyllä. Mitäs kaikkea teillä on siellä ohjelmassa? Me maahantuodaan Kuumatekin poralaitteet, niin kuin kaikki mitä Kuumatekin valikoimassa löytyy. Sen lisäksi nyt uusimpana on toi Aren purkurobotti. Se on puolalainen, hyvin kehityksellinen kone ja varaosia tuodaan ympäri maailmaa erinäköisiin poravaunuihin ja laitteisiin sekä pyritään etsimään aina asiakkaalle oikeat osat ja tarvittavat välineet. Ja sitten teillä on jälleenmyyntiä täällä Suomessa eri tuotemerkkiä? Joo, jälleenmyyntiä on kuorma-auton päällirakenteita ja tuotteita, mitä veden käsittelyyn ja erinäköisiin poraukseen liittyviä tavaroita. Ja sitten täällä teidän pihalla ja tuossa isossa hallissa niin on paljon, voi sanoa, pora-aiheeseen liittyvää kalustoa huollossa, niin huoltotoiminnot on ilmeisen isolla. Kyllä. Tällä hetkellä työskentelee joka päivä yli 10 asentajaa. Meillä on varaosamyyjä, työjohtaja ja tosiaan 7 huoltoautoa.
toimialue on koko Suomi. Meillä on sopimushuoltokumppaneita ympäri Suomea ja pystytään toimimaan koko Suomen alueella. Kuinka sitten, kun te olette, sanotaanko, ihan tuossa pora-alan pulssilla tuon huollon kautta, niin minkämoista aikaa pora-alalla on eletty ja miltä näyttää kevät? Kevät näyttää ihan hyvältä, että viime talvi on ollut nyt niin kuin rauhallinen. Johtuu monesta markkinoihin vaikuttavasta asiasta, mutta nyt tuleva kevät, niin uskoisin sen olevan ihan hyvä. Tuo oli hyvä kuulla, koska kumminkin poraamisestahan se ja näistä purkuhommista niin lähtee lähes aina kyllä se uuden rakentaminen. Kyllä. Eli pohjia tehdään tulevalle nousulle. Joo. Kiitos. Kiitos. Develon pyöräkuormaajat ovat tehokkaita koneita lumi- ja kiinteistötöihin, joita saa myös vuokrattua V-Rentiltä. Me saavuttiin talviseen Kuopioon, jossa on V-Rentin kone DL220 Develoni töissä pyöräkuormaaja. Ja meillä on haastattelussa mestarin Antti Jussi Tervonen, joka vastaa mestarin kalustosta. Kerropa vähän, mikä mestar on. Mestar Kuopio on Kuopion kaupungin pääosin omistama osakeyhtiö ja me rakennamme ja ylläpidämme katuja, puistoja, urheilualueita pääosin. Eli teette tosi tärkeää työtä täällä, että ihmiset pääsee liikkumaan sekä töihin että vapaa-ajalla. Kyllä. Teillä on tuossa taustalla V-Rentiltä vuokralla Develonin 220 pyöräkuormaaja, niin onko se niinku kausivuokralla tähän talveen vai minkälainen diili teillä on? Se on noin 6 kuukautta meillä vuokralla, eli marraskuun alusta lähtien ollut vuokralle. Minkälainen palaute on koneesta tullut? Hyvä palaute on tullut. Kuljettajat on kehunut. Käytättekö te kuinka paljon vuokrakoneita yleisesti vai onko teillä omaa kalustoa lisäksi? Meillä omaa kalustoa on pari pyöräkonetta on tässä koko luokassa ja sitten on pari vuokrapyöräkonetta kanssa. Yleensä talviajaksi otetaan muutama pyöräkone sitten avuksi. Kone on tosiaan V-Rentiltä vuokralla. Onko tämä ensimmäinen kerta, kun vuokraatte V-Rentin kautta koneet? Ei ole ensimmäinen kerta, kun on koneita vuokrattu. Että meillä on kesäaikaa ollut kaivinkoneita vuokralla sitten kanssa. Mitenkä palvelu heillä on pelannut? Hyvin, hyvin on. Ja täällä Develon 220 konetta käskee Teijo Tuorilainen. Ja Teijolla on vauhti päällä sen verran, että me ei häiritä sitä sen enempää muuta, kun otettiin muutama kommentti tuosta lennosta. Ja Teijo tosiaan totesi, että erittäin hyvä kone, näkyvyys on hyvä, hydrauliikka on riittävä, riittävän ketterä, kun täälläkin aika pienissä olosuhteissa ja pienissä tiloissa lastataan lunta. Ja tää on ollut heillä nyt marraskuusta asti ja palaute on ollut tosi hyvä. Teijollakin on kokemusta useammasta eri merkistä pyöräkuormaajista ja hän totesi vaan, että kyllä tämä sinne ihan kärkipäähän menee. Ja Develonin kyytiin on aina mukava aamulla hypätä, että erittäin hyvä kone, helppo käyttää ja mukava tehdä töitä. Niin mikä siinä on muuta kuin päästään lunta menemään ja sieltä tuleekin jo seuraava kyyti hakemaan. Täällä ralli jatkuu Kuopiossa Develoneilla ja Develonithan saat V-Rentiltä vuokrata tai ostaa sitten Real Masinerilta. Tehohydro järjesti Lahden uudessa toimipaikassaan tehopäivän, missä oli tarjolla hydrauliikkaa ja paljon muuta. Käydään katsomassa. Tehohydro Lahden toimipisteessä vietettiin tehopäivää, missä oli tarjolla hydrauliikkaa ja paljon muuta. Niin käydään vähän katsoa, minkämoinen tehopäivä oli. Niin. Vaikka lunta tulee niin kuin alas kas, niin väkeä on kumminkin lähtenyt tippuun paikalle. Kyllä, ja hyvä niin, että ihmiset jaksaa lähteä, vaikka keli vähän vastustaisikin, niin mielenkiintoisen asia perässä, niin ollaan saatu porukka liikenteeseen. Ja kumminkin tässä eletään viikkoa, että täällä on lakot päällä ja julkinen liikenne seis, ja silti vaan ovesta lappaa väkeä ja henki on hyvä. Kyllä, kyllä, ja mukava jutella päämiesten toimittajien kanssa ja asiakkaiden kanssa täällä. Haastellaan ihan niitä näitä sekä sit hydrauliikkaa, totta kai, sen tiedän. Ja tosiaan sitten kumminkin, niin varsinkin kunnossapitoyrityksistä ainakin pakettiauton teippausten perusteella, niin on mukavasti käynyt jo porukkaa hampurilaisilla. Kyllä, joo. Nyt ruokatunti just lähestyy, että toivotaan, että jonkunlainen ryntäys vielä uusi aalto tulisi tähän, että saadaan kaikki hampurilaiset varmasti masuihin eikä jäämään tuonne grilliin.
Ja tosiaan kun ollaan täällä teidän Lahden uudessa pisteessä, niin tämä on aivan varmasti ensimmäinen tehopäivä Lahdessa. Oletteko te vastaavia päiviä järjestellyt Lappeenrannassa tuo kotikentällä? Joo, meillä on muutama kerran ollut Lappeenrannassa ja sinne ollaan saatu sitten kesäaikaa monesti järjestetty näitä niin esittelyrekkoja ja muuta tuoteesittelyä vielä laajemmalti ja muuta. Mutta tämäkin täällä Lahdessa niin ei varmasti jää viimoiseksi, että jatkoa on luvassa. Ja nämä on mukavat talviset kelit, että kun vaan pääsee tuon myräkän läpi, että neliveto pitää olla ja melkein niin ketjut alla, mutta kyllä se siitä. Kyllä, kyllä. Ne apuvälineet auttaa, kyllä. Ja sitten tarjoulu tosiaan pelaa. Ja kyllä tuossa on vähän kauppaakin, kun on sivusilmällä katsellut, niin onhan siellä vähän kauppaakin isketty. Kyllä, ja kaikista antoisinta tässä on omasta mielestä tämä yhteisöllisyys ja kuulumisen vaihtaminen. Oli se asiakkaat tai toimittajien kanssa, niin tämä on mukava tapahtuma ja kiva rento meininki. Ja sitten tosiaan, kun tästä kelit kirkastuu ja niin mennään kevättä kohti, niin eikö täältä Tehohydron Lahden myymälästä, niin jos ei tänne näyttelypäivään tullut, niin eikö täällä nyt kahvit ja pullat tarjota joka päivä? Totta kai. Kahvia löytyy aina ja hyville asiakkaille totta kai ja hyvä palvelu ennen kaikkea. Eli kannattaa tulla käymään. Juuri näin. Tervetuloa. Ja tiivisteitä tarvitaan ihan joka paikkaan, vai mitä Linnea? Kyllä, se on just näin. Ja tosiaan Top-Osa ja Tehohydro, niin te teette hyvää yhteistyötä. Joo, ollaan tehty tässä tiivistä yhteistyötä useamman vuoden ajan. Ja nyt sitten tänne Lahden pisteeseen, niin te olette ilmeisesti rakennellut ihan kunnon varastot. Joo, tosiaan Tehohydro laajensi tänne Lahteen ja siinähän oli sitten meillekin paikka laajentua tänne päin. Eli meillä on nyt kattava tiivisten valikoima myös täällä päässä Suomeen. Ja sitten Tampereella tehdään niin sorveilla tiivisteitä ihan sitä mittaa. Joo, Tampereella tosiaan mittatilaustyönä valmistuu tiivisteet ja saadaan ne myös tänne päin Suomeen nyt vähän helpommin, niin sieltä vaan tilailemaan. Ja sitten myymälästä täältä Tehohydrolta monesta paikkaa muualtakin Suomeen, niin löytyy Top-Osan tuollaisia erilaisia tiiviste H-rengassarjoja, niin eikö nämä ole ihan hittituotteita? Joo, tämä on nyt ollut kyllä semmoinen hittituote, että siitä löytyy sarja, missä on kaikki O-renkaat, mitä ihminen tarvii. Ja teillä on noita Maxpossa ja Metkossa ja muualla myynnissä, niin eikö tuo messullakin sellainen tuote varmaan, mitä saa ihan siellä jakaa, niin kuin karkki? Joo, aika lailla, että messuilla meillä on sitten vielä semmoinen aina pikku tarjous näihin, mutta nämä on meillä niin kuin aina lähinnä mukana, että saa tuolta meidän myymälästä, mutta jos sattuu huomaamaan, että jossain messuilla ollaan, niin niitä on aina mukana. Eli kannattaa silloin niin kaivaa kukkaro esiin ja ostaa halvalla, niin vaikka O-rengassarja. Joo, kyllä. Siitä voi antaa vaikka kaverille lahjaksi sitten sarjan O-renkaita. Saanko noita tilata netistä? Joo, meillä itse asiassa aukeaa ihan pian verkkokauppa, niin sitä kauttakin saa. Just, että siinä on niin kuin tuleville synttäreille, niin kaverille, niin oiva niin lahja-idea. O-rengassarja Top-Osalta. Täällä on pneumakonemiehe Passis. Morjes. Morjesta. Mitäs niin teidän yhteistyö Tehohydron kanssa, niin minkämoista toimintaa Toni? No meillä on Tehohydron kanssa ollut mä oon nyt 21 vuotta ollut talossa, niin siitä asti on Lappeenrannassa touhuttu ja ennen mua Pneumakon niin touhusi jo vuosi ennen sitä. Että kyllä me ollaan ihan alusta asti oltu niiden matkassa niin paineilmassa kuin hydrauliikassa. Ja nyt täällä sitten yrityskaupan mukana, niin ollaan sitten Tehohydron kanssa täällä Lahdessa. Ja sitten tosiaan Seini ja Stukki ja muut tuotteet, niin löytyy? Löytyy joo molemmista, niin Lappeenrannassa kuin täältäkin. Että täällä on laaja valikoima tavaraa, niin kuin näkyy, niin on lehkut ja pistoolit ja liittimet ja meillä on sitten noita momenttikoneet ja vaikka mitä, että täällä on niin laidasta laitaa, kun asiakaskuntaakin löytyy täältä laidasta laitaa. Mitäs Tuomo sitten, niin mikä on kevään hitti pikaliittimissä? Kevään hitti? Vedä yksi. Streamline-liitin sitten tällainen easy-biisi-liitin, mikä saadaan tehtyä liitokset nopeasti ja suht sutjakasti, eikä tarvii klemmareita, millä revitään haalarit tai kasattavat tuotteet tai tämmöiset rikki. Se kävi niinku taikurilta toi. Tätä on niin harjoiteltu. Se näytti siltä, se on hyvä. Ja sitten tietenkin löytyy liittimet koneurakointiin ja puutavara-autoihin ja ihan kaikki. Ihan kaikki löytyy täältä juu, että ei semmoista ei ole, etteikö meiltä liitintä löytyisi. Ja tehopäivään saapu tietenkin paikan päälle myös Tehohydron perustaja Vainion Kaitsu. Morjes. No terve, terve. Mistä sä tänne tulit? No Helsingistä tultiin. Niin, kävikkös venemessuilla? No mistä arvasit? Mä muistan, että sulla on niinku harrastuksia ollut tuohon veneilyyn liittyen. Minkä monen näyttely siellä oli? No siellä oli monenlaista venettä ja tarviketta ihan vähän laajasta laitaa.
Tarttuko mitään niin kuin ostolistalta? Kyllä, veneen kiinnitysköydet ensi kesäksi. Eli kiinni pysyy. Kiinni pysyy. Kuinka sitten, niin sulla vuosikymmenten kokemus tietenkin hydrauliikasta ja tehohydron vetäjänä, niin kuinka tämä seuraava polvi niin on ottanut ruoriin kiinni? No erittäin hyvin. Ne on saanut siihen lisää potkua ja homma pelaa minun mielestä aika hyvin. Mitäs sitten niin tämä Lahden avaaminen, niin minkä monen veto pojilta? No ihan hyvä olin. Tietysti itsekin mukana, kun on hallituksen jäseniä, mutta olin kannattamassa tätä ja varmaan tämä on hyväksi osoittautunut. Ja sitten Raumalla on tietenkin jo toimintaa, että joo, siellä on asennusta ja ilmeisesti huhuja kuuluu, että saattaa sinnekin myymälä ehkä tulla. No toivotaan näin, koska siellähän on kysyntää joka tapauksessa. Mitä sitten tästä, kun mennään täältä ystävänpäivän lumimyrskystä kesää kohti, niin mihin suuntautuu tämän kesän venereissä? No sitä ei ole vielä lyöty, mutta johonkin Savonlinnaan vähintään. Onko operajuhlia vai ihan vaan? On, kyllä. No niin. Kulttuuri ja veneilyä, niin mikä se mukava? No sehän on sopiva yhdistelmä. Ja tietenkin pitää olla hydrauliikkaakin, että niin no, kauppa käy. Kyllä, kyllä, joo. Ja siis veneessähän on, se toimii ne vetolaitteet hydrauliikalla ja ohjaushydrauliikalla. Joo, se on ihan hyvä, että et säkään pääse koskaan eroon tuosta niin ammattitaudista. Pientä tuntumaa, joo. Kiitos Kaitsu. Joo, kiitos. Konealalla on niin kova vauhti päällä, että välillä on hyvä vähän hengähtää, edes mainostauon ajaksi. Moi taas täältä hyvien uutisten maailmasta. Seuraavaksi lähdetään katsomaan kuljetusalan kuulumisia. Lietalainen nosturiautoekspertti Skandinavian Crane Trucks on vahvistanut myyntitiimiään, mistä seuraavassa lisää. Liedosta tulee hyviä uutisia. Skandinavian Crane Trucksilla on uusi myyntipäällikkö Tanhuanpään Mika. Morjes Mika. Morjes, morjes. Hei, sä oot tuttu kasvo kuorma-automyynnistä ja nyt sä oot siirtynyt tänne nostin puolelle, tai kuorma-autopuolella edelleen ollaan. Joo, ollaan vähän tällä erikoistuttu isoihin nosturiautoihin, mutta toki kaikennäköistä muutakin kalustoa. Otetaan vaihdosia, myydään ja välitetään ja kaikennäköistä. Millä mielellä uuteen työhön? No haasteita varmaan riittää, mutta en pelkää haasteita. Ja uudet isot nosturiautot on tietysti oma haastensa, mutta eiköhän me tästä selvitä. Teidät tunnetaan laadukkaista tuotteista ja siitä, että te rakennatte räätälöityinä avaimet käteen paketteja asiakkaan. Juuri näin. Eli käytännössä piirretään ja asiakas nyt aika pitkälti itsekin tietää, että mitä se on haluamassa, mutta voidaan tietysti ehdottaa parannuksia ja saadaan piirrettyä. Meillä on omat piirustusmiehet tuolla ylhäällä, niin saadaan kyllä hienot kuvat piirrettyä. Ja kaikki actioni tapahtuu täällä Liedossa. Juuri näin. Ja uusien lisäksi teillä löytyy myös käytettyä kalustoa. Käytetty kalusto löytyy, on vaihtoautoja, myöskin huoletaan jonkun verran nostureita varsinkin, että löytyy hyvin kattava nosturin korjauspuoli. Ja kun puhutaan nosturiautosta, niin teillä on juurikin nämä järjemmänpään nosturiautot myynnissä? Joo, pääsääntöisesti ollaan isompien kanssa liikkeellä, mutta on tuolta löytyy, pienempääkin löytyy toki. Hei, taustalla meillä on muuten V8 ja Scania, niin onko sekin myynnissä? Oh, ilman muuta. R5. 520 HMF-nosturilla, paljon jatkoja, alumiinilava, hinta 148 000 plus alvi. Eli tästä niinku soiva peli suoraan töihin? Valmis auto katsastettuna, nosturi tarkastettuna, ihan suoraan töihin. Eli ei kuostamaan? Jep. Eli jos on tarvetta nyt nosturiautolle, joko käytetylle tai uudelle tai lisävarusteelle, niin teihin kannattaa ottaa yhteyttä? Ilman muuta Avanttiin, tervetuloa. Eli ollaan tässä hyvien kulkuyhteyksien varrella. Turun kupeessa. Turun ohikulkutieltä löytyy Avantin alueelta ja aina voi tulla. Kaavit on aina valmiina. Ja soittaakin voi, eli numero tulee tähän. Ehdottomasti. Soitelkaa. Kiitoksia Mika. Kiitos.
Raskaan kaluston välitysmyynnin Suomen markkinaykkönen Maatori Oy on jälleen vahvistanut henkilöstöään. Sami Kolsi on yrityksen uusi markkinointipäällikkö ja Paul Cederberg on puolestaan Maatorin uusien Ruotsin toimintojen maajohtaja. Sanovat Maatorilla kaupan käyvän vauhdikkaasti, käydään paikan päällä katsomassa. Tuli tuosta Kehän kolmosta ajelin tähän Vantaan virkamieheen ja katsoin, että toi Nurmen Vesa tuossa Maatorilta häärää täällä jonkun jätepakkarin kanssa, niin katsotaan, mitä se oikein touhuu. En tiedä mitä kaikkea sillä aina on mielessä. Morjes Vesku! Morjes! Ajelin tuossa Kehän ohi ja katsoin, että sä käynnistänyt tämmöstä daffia täällä pihalla, niin mikä sulla on nyt meininki täällä? Joo, ei tota, mulla oli hetken tässä pihassa myynnissä tämmönen jäteauto ja mä lähden viemään sen asiakkaalle nytten. Aha. Tästä tuohon niin, se on siis lähiseudun kerkeen heittää. Niin, niin että sulla on tämmönenkin oheispalvelu. Joo, kyllä sitten ihan tilanteen mukaan, niin ei me nyt niin jäykistellä, että asiakas on kuitenkin tuo meidän eduksi yhdyskuntajätteiden keräilyssä, niin viedään se hänelle tuohon, niin pääsee sitten sillä töihin taas. No sehän on erittäin loistavaa palvelua, niin tota, kiitos, että saatiin nähdä tässä pitkästä aikaa, oli mukava pysähtyä. Joo, ei mitään, niin tota, koita pärjätä. Joo, mä saan terveisiä. Joo, mä en jää enempää häiritsee sua. Hyvä, niin, morjens. Ei sillä nyt kauan ollut aikaa tähän jäädä meidän kanssa juttelemaan. Vuoden odotetuimpiin tavara-autopuolen uutuuksiin lukeutuu oikeutetusti uusi Ford Transit Custom. Ja vieläkin mielenkiintoisemmaksi asian tekee Customin nelivetovaihtoehto. Fordin mukaan esittelyautot ovat jo jälleen myyjillä ja asiakastoimitukset saadaan pian täyteen vauhtiin. Tästä aikaa on saatu koeajoa jotain aivan uutta ja se ei ole tällä kertaa edes sähkömoottoreilla, eli niin sanotusti oikein perinteinen dieselpaku ja kaiken lisäksi se kaikista ehkä ikonisin eli Ford Transit ja nykyäänhän se tunnetaan Ford Transit Customina tämä painos näistä. Koripituuksia on kaksi. Näistä L1:llä on pituutta 5 metriä 5 senttiä ja L2 on puolestaan 40 senttiä pidempi. Akselivälit ovat vastaavasti 3,1 metriä ja 3,5 metriä. Väistyvään malliin verrattuna pituuskasvu on tullut reilut 7 senttiä ja akseliväli jopa parikymmentä senttiä. Kuormatila on mallista riippuen vakiokorkeudella 5,8–6,8 kuutio. Kuormatilan maksimipituus liki 3,5 metriä saavutetaan käyttämällä matkustajaistumen alle tehtyä pientä lisätilaa. Customi on saatava myös jatko-ohjaamo sekä kombimalleina ja syksyllä luvassa korkeakattoiset vaihtoehdot molemmista koripituuksista. No niin, ja mitä massoihin tulee, niin tämän meidän kyseisen auton oma massa on se 3225 kiloa ja oma massa on 2114 kiloa, eli siitä reilu 1100 kiloa jää sinne kantavuutta. Suurin vetopaino on 2,5 tonnia, jarrut on tietysti 750 kiloa, eli vielä jää hieman välimatkaa tuonne isotransittiin. Customin konehuoneeseen on tarjolla viimeisimmän, eli Panther-sukupolven Ford EcoBlue dieselmoottorit 110, 130, 650 tai 170 hevosvuoden tehosena. Mallia saa joko 6-vaihteisella manuaalivaihteistolla tai täysin uudella 8-vaihteisella automaatilla, joka aluksi tarjolla ainoastaan 136 ja 170 hevosvoiman dieselmoottorin yhteydessä, ja siitähän päästäänkin tähän nyt koettavaan AVD, eli nelivetomalliin, joka on saatavana ainoastaan dieselautomaattina, eli siellä on sitten 136-170 hepposet vaihtoehdot, ja tässä on niistä se tehokkaampi, eli 170 hevosvoimainen kone. Jos korja uutta, niin on alustakin. Customissa on nimittäin ensimmäistä kertaa nyt erillinen takajoustus, ja sen sanotaan madaltavan kuormatilan lattiakorkeutta sekä parantavan ajotuntumaa, käsiteltävyyttä ja pitoa. Uudelleen suunniteltussa etujoustituksessa on MacPherson joustintuet, ja etuakselista on sijoitettu korissa aikaisemman edemmäksi. Sen ansiosta ohjaamo on nyt kenties aavistuksen tilavampi. Samalla etuylitystä on saatu lyhyemmäksi, ja tietenkin nelivetojärjestelmä puhuttaa, eli AVD-järjestelmän perustuu Ford Edgessä käytettyyn järjestelmään, joka on kehitetty kovempaa ja vääntöä kestävämpi versio erityisesti tähän Transit Customiin. Eli etupyörät vetää aina ja takapyörät tarvittaessa. Toisin sanottuna järjestelmä ohjaa vetoa sinne, missä on pitoa. Koe, jossa Fordin AVD-järjestelmä pelaa asiallisesti. Koeladonapista näyttöä avautuvasta valikosta voi valita tilanteeseen sopiva ajomoodi. Kaikissa Transit Customissa on nyt kookas 13-tuumainen vaakatasossa oleva kosketusnäyttö keskellä koelautaa. Kosketusnäytön lisäksi ohjelmassa on 12-tuumainen digitaalinen mittaristo. Ja täällähän meillä on valikossa sitten ratin lämmitintä ja automaatti-ilmastointia.
Fordille ominaisia tapaa tuulilasin lämmitys löytyy ja sivupeililämmitys, ja se istuinlämmityksestä, niissä on kolme pykälää tossa, eli tässä päästään ihan näppärästi tämän kanssa matkaan. Tietenkin suuri kysymys, että mitä tämmönen auto nyt sitten maksaa. Ja pakettiautojenkin hinnat on valitettavasti tässä koko ajan vaan noussut vuosien saatossa, ja sama on käynyt vähän tässä Transitissakin, ja toki siinä on nyt se, että heinäkuussa astuu nämä uudet määräykset EU-tasolla, niin tulee näitä tutkia ja lisävarusteita pakollisia lisää, no se väkisinkin nostaa sitten taas näitä hintoja, mutta se on tietysti sitten asiakkaan ja myyjän välinen juttu, että mitä se lopulta maksaa, mutta jos katsotaan tämän listahintaa, niin tämän autoveroton suositushinta vakiovarusteella on 49 500. Tähän kun lyödään sitten autovero ja lynnätään nämä lisävarusteet yhteen, niin päästään tämmöiseen lukemaan kuin 58 100 päälle, eli kohtuu hinta kumminkin, kun ajatellaan ominaisuudet mukaan lukien. Ja tämähän saa sitten jatkokseen niin Transit Courierin, eli sen pienemmän versio, mikä on sieltä lähtenyt jo Escortista sitten kasvamaan. Me otetaan tässä joku kaunis päivä maaliskuun aikana koeajoon vielä. Sen mä tiedän, että se tulee punainen. Moro! Kohtaa muuten kesä ja kiiltävät vanteet ratkaisevat paljon rekkanäyttelyiden menestyksessä ja kuljetusten tuottavuudessa. Ja tervetuloa takaisin uutistudioon, mistä on ollut ilo juontaa tämän viikon lähetystä teille 10 000 katsojille. Hiihtolomaviikkojen kunniaksi otetaan vähän opastusta laskettelurinteeseen. Eli jos pujottelu ei onnistu, niin kannattaa vetää huoletta mutkat suoriksi. No siinä ei paljon mutkisteltu, vaan toiminta oli suoraviivaisen tehokasta. Tämän viikon uutiset oli tässä. Kiitos seurastanne ja ensi viikon perjantaina jatketaan.